Päihderiippuvuushan on ilmiönä inhimillisen tiedon ulkopuolella. Kukaan maailmassa ei tarkkaan ottaen tiedä, mistä on kyse. Ja niinpä siihen on sitten kehittynyt vuosisatojen varrella hyvin montakin erilaista lähestymistapaa hoitaa ja kohdata ilmiötä. Yksi niiden joukossa on sitten myllyhoidollinen Minnesota-mallin mukainen lähestymistapa, jossa ajattelemme, että kyseessä on sairaus. Myllyhoidollinen ajattelu lähtee sitten siitä, että ei kannata keskittyä syitten hakuun, miksi tuli juotua, vaan oleellista on todella havahtua näkemään, että olemme tilanteessa, jossa henkilö tai läheinen on vaikeuksissa päihteen kanssa. Tuon havahtumisen seurauksena voi käynnistyä toipuminen, vaikka emme tiedäkään miksi on sairastuttu. Juominen ja sen suunnittelu alkavat hallita hänen ajatuksiaan. Sisimmässään hän tietää alkoholin käytön riistäytyneen kontrollikykynsä ulkopuolelle. Hänen täytyy kuitenkin tehdä juomisensa oikeutetuksi sekä itselleen että ympäristölleen. Kuuntele vähän. Ensiksi. Mulla on talo, missä sinäkin saat asua toistaiseksi. Mulla on työmaa. Hänelle jää kaksi vaihtoehtoa. Todellisuuden kohtaaminen, eli myöntää, että on menettänyt alkoholin hallintakyvyn, että on syntynyt riippuvuus. Tai tämän todellisuuden kieltäminen. Kieltäminen on toisaalta automaattista, piilotajuista, se ei tapahdu tietoisesti. Se on myöskin etenevää. Mitä rajumpia muotoja riippuvuus saa, sitä rajummin on myös käytettävä kieltämistä. Myllyhoitoyhdistys on vuosien varrella muuttunut aika paljon. Et sinä aikana, mitä minä olen yhdistyksessä ollut, eli taitaa tulla 17 vai 18 vuotta itse asiassa. Kun mä oon tullut taloon, niin täällä oli hirvittävä määrä projekteja. Sen jälkeen meillä alkoi vuonna 2007 oma hoitotoiminta, jota kesti aika pitkään sitten kuitenkin ennen kuin siitä luovuttiin. Onhan tämä on tosi vaikuttavaa, että joku yhdistys on ollut 40 vuotta ja varsinkin silloin, kun itse tuli yhdistykseen, niin paljon erilaiset tahot niin kuin alkoi ymmärtämään riippuvuuksista ihan eri lailla. Oli semmoisia isoja valtionkin yhtiöitä, jotka käytti puheeksiottopalveluja meillä ja se jotenkin levisi se toipumiskeskeinen ajattelu. Eli että oikeasti päihderiippuvuudesta voi toipua oireettomaksi. Se oli hyvin alkoholipainotteista. Et sen jälkeen ehkä on tehty isoja harppauksia niin kuin riippuvuuksien kirjoon ylipäänsä. Tavoite on oikeastaan niinkin kunnianhimoinen kuin saada Suomen kansa valveutuneeksi riippuvuussairaudesta ja ennen kaikkea siitä toipumisen mahdollisuudesta. Ja tietenkin sitten se, että jokaisella olisi mahdollisuus mahdollisimman matalalla kynnyksellä ja nopeasti päästä hoitoon ja saada apua silloin, kun sitä tarvitsee. Meidän kohderyhmä on alle 18-vuotiaat lapset ja nuoret. Ja meidän tavoite on se, että yksikään nuori ei kärsisi riippuvuuksista, mikä tarkoittaa sitä, että me pidetään esimerkiksi oppitunteja oppilaitoksissa, mitkä käsittelee riippuvuuksia. Minä ja sitten meidän kouluttaja Krista käydään alakouluilla, yläkouluilla ja toisen asteen oppilaitoksissa myös.
Meillä on ihan oppitunteja, mitkä käsittelee riippuvuutta laajempana ilmiönä, ja sitten meillä on kohdennettuja oppitunteja sinne some- ja älylaitteiden liikakäyttöön liittyen. Yes, eli sitten päästään siihen tärkeäseen, eli minkä takia sillä iällä on sitten väliä. Totta kai me tiedetään, että vanhemmatkin ihmiset tarvii ennaltaehkäisevää työtä. Meidän oppitunnit eroaa perinteisestä päihdevalistuksesta siten, että mä ajattelen, että me ei käydä valistamassa ensinnäkään ketään. Yksi asia, mitä me korostetaan tosi paljon tänä päivänä, on ne tunne- ja elämänhallintataidot. Eli nähdään, että siinä on tosi iso osa siinä niin kuin ennaltaehkäisyn näkökulmasta, että millä tavoin me käsitellään niitä tunteita ja vastoinkäymisiä, mitä me elämässä kohdataan. Nuoria kiinnostaa ennaltaehkäisevässä työssä rehellinen puhe, sellainen, että se ei aina ole ääripääesimerkkejä ja että se ei ole sitä pelottelua, koska nuoret itse myös näkee siinä omassa lähipiirissään sen, että jos joku käyttää päihteitä, niin se ei välttämättä automaattisesti ole sit siellä rappiotilassa. Ja tämä on esimerkiksi se, mitä koen, että on tosi tärkeää myös niin avartaa niille nuorille, että eihän kukaan, joka on aloittanut päihteiden käyttöön, niin on ajatellut sitä sellaisella ajatuksella myöskään, että haluaisi saada sitä itselleen päihdeongelman. Vapaus tuo vastuun toimintaa on myös vahvasti viety sinne someen, koska siellä se meidän kohderyhmä myös vahvasti on. Me ollaan nyt jo muutama vuosi oltu TikTokissa. TikTokinkin tarkoitus on ollut se, että miten me pystytään sitä kautta myös niille nuorille viestiä sitä meidän sanomaa. Ja sen takia me siellä esimerkiksi on tehty videoita, mitkä käsittelee alkoholismia tai rahapelaamista ja niitä tunnetaitoja. Lyhyempi selvä herätysryhmä, mikä toimii aina 2 tuntia kerrallaan ja 4 viikon ajan, ja sitten meillä on tällainen selvä kaista, mikä on sitten vähän pidempi ja intensiivisempi. Näissä ryhmätapaamisissa meillä on luentoja. Luentojen ja tehtävien kautta pyritään antaa tietoa riippuvuuksista, niiden etenemisestä, synnystä ja kaikesta, mitä siihen riippuvuuteen yleensä liittyy. Me pohditaan päihteiden käytön vaikutuksia omaan elämään, läheisten elämään, ja tavoitteena meillä on auttaa vankia muutosprosessissa, päihteettömyydessä, rikoksettomuudessa ja semmoisessa tervehenkisessä elämässä. Parasta tässä työssä on se, että kun näkee, että ihminen tulee kurssille ja hän saattaa olla vähän semmoinen epävarma ja vähän pälyillä, että mitä täällä tapahtuu, ja olla jopa vähän negatiivisella asenteella. Kurssin aikana voi tapahtua, että ihminen käykin aukeamaan ja puhumaan ja se hänen todellinen luonne rupeaa sieltä tulemaan esille ja rupeaa saamaan semmoisen yhteyden ihmiseen. Niin se on mulle semmoinen oikein sydämen asia tässä työssä ja se on musta ihan parasta. Haastavimmaksi tässä työssä mä koen ehkä sen, että ikinä aamulla kun töihin tulee, niin ei voi tietää, että mikä ryhmässä on se ilmapiiri. Että siellä päivät on hyvin erilaisia siinä mielessä, että me ei tiedetä, mitä vankien välillä on vaikka tapahtunut, että miten he siinä ryhmässä on ja millainen päivä heillä on. Siellä on se oma kulttuurinsa ja he eivät voi
voisi samalla tavalla olla avoimia kuin ehkä jossain niin kuin hoitolaitoksen toipumisyhteisössä. Monella heistä ei ole sellaisia niin kuin keinoja esimerkiksi puhua tunteista ja niin kuin puhua asioista. Tässä työssä on tosi tärkeää kyetä myös antamaan jotakin itsestään vangeille. Että se luottamus syntyy musta ainoastaan semmoisessa vuorovaikutuksessa, missä itsekin on tosi rehellisesti sitä, mitä on. Koska he on tosi tarkkoja myöskin niin kuin huomaamaan sen, että jos yrittää olla jotakin muuta. Ihanne työpaikka olisi semmoinen, että koska sielläkään ei voida välttyä riippuvuusongelmilta ja riippuvuussairaudesta, niin että ne työntekijät saisi mahdollisimman nopeasti sitä apua. Ja työyhteisö on mahtava havahduttamisen väline. Siellä voidaan asioihin oikeasti puuttua. Ja se, mitä Myllyhoitoyhdistys voi tarjota yrityksille ja työnantajille, on semmoisen avoimen keskustelukulttuurin lisääminen ja sen häpeän ja stigman poistaminen tämän asian ympäriltä. Se, että siellä voidaan oikeasti puuttua asioihin niin kuin ihan kuka tahansa niin kuin matalalla kynnyksellä ilman sellaista salailun ja semmoista kyräilyn ilmapiiriä. Ajatuksena on se, että Myllyhoito-nimi ei oikeastaan kerro kuulijalleen mitään. Ja yleensä se sotketaankin johonkin myllynhoitoon. Eli tarkoituksena olisi saada semmoinen nimi, joka vastaa enemmän sitä riippuvuuksista toipumista ja ihmisten avunsaantia. Nimi riippuvuusyhdistykselle. Riippulive-yhdistys. Riippulaityhdistys, niin vapausvoimayhdistys, elämä ilman riippuvuutta yhdistys, uusi startti, riippuvuusratkaisut yhdistys, vahva mieli yhdistys, elämäntaito yhdistys, toivo ja tuki. Toivotaan totta kai mahdollisimman laaja osanotto hyvistä nimistä. Myllyhoitoyhdistys on hyvä siinä, että me osataan puristaa se asiantuntijuus sellaiseen kansantajuiseen ja ymmärrettävään pakettiin. Meillä on kokemusta ja myös miksei näkemystäkin aika pitkältä ajalta, niin kyllä meillä on semmoinen luotettava leima tässä meidän kaikessa tekemisessä. Että me ollaan todellisia asiantuntijoita ilman kiihkoa ja semmoista turhaa julistamisen painolastia.